Terve, mun nimi on Reima. Nyt kun on melkein kesä, niin mä ajattelin, että mä teen tämmösen hassun hauskan lumisade-efektin tähän, niin tulee vähän niinku huumoria tähän videoon samalla. Jäi vähän toi koneenpäivitysasia kesken viime kerralla. Ja nyt palataan sitten siihen lähin tietokonetta päivittämään sillä tavalla, että netissä vertailin noita prosessoreita ensimmäisenä, koska prossuhan on se, mikä vaikuttaa kaikista eniten oikeastaan siihen koneen nopeuteen. Olen tottunut noihin Intelin prossuihin ja katsoin tietysti ekana, että minkälaisia nopeuksia noissa joogakoneissa on, minkälaisen vastaavan koneen pystyisi hankkimaan. Toinen oleellinen, mikä vaikuttaa siihen koneen nopeuteen, on tietysti toi keskusmuisti, eli keskusmuistin koko. Ja mulla on edellisessä koneessa 12 gigaa, niin pitäisi olla enemmän kuin se. Ei tästä tule yhtään mitään, mulla kastuu toi kamera, täytyy mennä sisälle. Noniin, jatketaan. Mulla oli siis tiedossa mun oman koneen nopeus suurin piirtein ja sitten samalla vertailutaulukolla, minkä verran noi Lenovo Yoga-koneet kellottaa, siis ne mun sellaiset haavekoneet. Vaikka tällaiset CPU-taulukot ja vertailut ei kerrokaan koko totuutta, ne antaa kuitenkin vähän osviittaa siitä, että kuinka nopea se kone on. Kävin sitten verkossa läpi tämmöisen yhden liikkeen tarjontaa, joka myy käytettyjä koneita. Kattelin muutaman muunkin firman sivuilta näitä ja totesin, että mun edellinen kone onkin ollut poikkeuksellisen hyvä hankinta, koska siinä on aika hyvät ne speksit, se on aika nopea ja niin poispäin. Mun pitäisi maksaa yli 500 €, että mä saisin sellaisen niin kuin kohtuullisen mukavan päivityksen tähän vanhaan verrattuna. Ja jos mä haluaisin siihen koneeseen 16 gigaa keskusmuistia, niin tavallaan se asettaa sen koneen jo tiettyyn hintaluokkaan, koska yleensä tällaisia 16 gigan keskusmuistoja ei asenneta mihinkään ihan mopokoneisiin tai kovin vanhoihin koneisiin, eli silloin se on uudempi ja kohtuullisen tehokas jo automaattisesti. Tähän tutkimukseen meni mulla pari päivää käydä läpi niitä kaikkia erilaisia speksejä, ja mä en nyt tässä kerro kaikkia käänteitä, mitä siihen liittyy, mutta lopulta mä päädyin sitten kuitenkin AMD-prossuihin, eli hylkäsin sen Intel-ajatuksen. Tori-sivustolta löysin sitten käytetyn tällaisen AMD Ryzen Ryzen 5 3600 oli se prossu. Päädyin sitten tilaamaan sellaisen ja sen kaveriksi huomasin, että Wacomilta on tullut ihan tällainen uusi Wacom One 13-tuumainen ihan mukava sellainen piirtonäyttö, niin tilasin sen sitten siihen kaveriksi. Mä ajattelin, että nyt mulla on sitten tällainen piirtämiseen soveltuva kone siinä kasassa. Tuollainen Wacomihan on siitä kätevä tai hyvä idea se, että sen voi siirtää toiseen koneeseen. Se voi jopa myydä erikseen tai jos tietokone hajoaa tai muuta, niin se näyttö ei mene siinä samalla. Mutta ihan kaikkia asioita tietenkään en osannut ottaa huomioon vielä tässä vaiheessa, kun ei ollut kokemusta edes siitä Wacomista. Niin palaan näihin. Tosiaan se on ihan eri asia käyttää työn tekemiseen sitä piirustusnäyttöä kuin se, että katsellaan niitä speksejä verkosta. Tätä videota varten ja muutenkin mä oon edelleen tutkinut tätä asiaa ja lopulta mä oon nyt ihan täysin pyörällä päästäni. Toi kasaamani taulukko, niin siitä näkyy hinnan ohella yksi aika oleellinen ero, jos huomaatte. Näytön koko ja erityisen sen tarkkuus tässä korvikekoneessa on aika onneton. Pari viikkoa tutkittuani ja kokeiltuani tuota konetta, niin mun on pakko myöntää, että mä en löytänyt yhtä hyvää konetta tai sellaista, mikä löysi ton 2500 € arvoisen Lenovo Yogan nimenomaan piirustuskoneena. Mun mielestä alle 2500 € ei kerta kaikkiaan saa sellaista kunnon konetta. Noi Applen tuotteet mä hylkäsin alussa jo sen takia, koska näiden Applen koneiden liitettävyys on hirveän huono. Sä tiedät, että siellä ei ole kuin se yksi USB-C-liitäntä siinä koneessa. Ja mun mielestä niitä kuvia pitää saada sinne koneeseen sisään ja sieltä koneesta ulos sille aika helposti, että se olisi järkevä työkone. Mä en niinkään ole tottunut tekemään pilvessä tai säilymään pilvessä noita juttuja. iPad Pro kaikki ne kilkkeineen maksaisi joku tyyliin 1800 €, ja se pääsisi aika lähelle jo tuota Lenovon Yogaa, mistä on ollut puhetta tässä, mutta kuitenkin siinä se näyttö, se fyysinen koko on vaan alle 1/4 siitä, mitä tuossa Yogassa, eli mä en tiedä, voiko niitäkään nyt sitten verrata. Työskentely näillä appseilla on kuitenkin ihan erilaista kuin se, että tekisi töitä täysverisillä tietokonesoftalla. Jos taas haluaa pysyä Windows-maailmassa, niin paras vaihtoehto mulle ehdottomasti tuntuisi edelleen olevan tuo Intuos-piirtopöytä, koska se tuntuu pelittävän ihan minkä tahansa monitorin kanssa. Mä saan niin paljon pikseleitä, kun vaan siitä monitorista löytyy sillä samalla piirtopöydällä. Palataan näihin aiheisiin vielä seuraavassa videossa. Ajattelin tehdä tuosta Wacomista sellaisen hands-on-videon vielä sitten tähän kylkeen. Näkemiin ensi kertaan.